eteen. Ja sitten joutuin matkahan, me käymme riemuiten. Kulkuset, kulkuset, riemuin hölkkäilee. Hyvää joulua, Merry Christmas! Joo, hyvää joulua teille kaikille. Niissä on nyt täällä jouluaatto. Joo, mä en tiedä miten mä ajattelin katsoa, jos katson, niin on joulupukkiin kuuma linja, koska isäpuolin katsoa telkkariin, niin en mä sit varmaan katso muuta kuin jouluelokuvia tänään. Mutta joo, moi! Se on Jon Ulokster, moi moi, ja tervetuloa uuteen luukkupareen, joka on muuten viimeinen luukku tänä vuonna. Joo, ja hyvää joulua, Merry Christmas. Juu, se on täällä nytten. Ihan uskomatonta, että se tuli. Joo. Nyt mennään tosi toimii, eli avataan toi kalenteri. Viimeinen luukku. Joo. Oho. Ja ne olivat aikamoinen. Joo, on tietysti vähän murentunut. Joo. Tää oli tässä tänä vuodis joulukalenteri. Joka päivä yksi ainoa luukku tuli. Ei unohda mini. Mini oreoita tuli. En mä tiedä huomaks tästä, miten olla, et mä olen jännittynyt tai jotain. Aina yöllinen striimissä mä olin jännittynyt. Aika paljon näitä mini-oreoja on. Tänään sitten tulee paljon videoita, paljon striimejä. Joo. Joo, hyvää joulua vielä kerran teille kaikille. Oltapa sitten kilttejä tänään. Joo. Tänään mä streamaan jossain vaiheessa päivällä. Tai aamupäivällä. En tiedä mihin aikaan, mutta siellä esitte. Joo. Hyvää joulua! Ja onnellista uutta vuotta 2020. Joo. Hyvää joulua.
mitenkään hauska päivä. Minä aina pidän paljon videoita ja niin. Mutta joo. Hyvää joulua! Nää luukku päättyy näin. Joo. Heippa!